Viime vuonna tällä kanavalla käytiin paljon läpi Wärtsilää ja sen osaketta, ja mä oon moneen otteeseen kertonut, että Wärtsilä on yksi sellaisista firmoista, mihin mä oon sijoittanut pitkällä aikavälillä, ja missä mä uskon olevan kasvupotentiaalia, vaikka sitä kasvua on jo paljon nähty. Ja nyt kun vuosi 2022 alkoi, niin me nähtiin ensimmäisenä pörssipäivänä Wärtsilällä mukavaa yli 2% kasvua, ja nyt toisenakin pörssipäivänä Wärtsilä on tässä kuvaushetkellä yli 3% nousussa. Wärtsilän osake on nyt yli 13 €, ja tuo 13 € onkin semmonen resistanssitaso, minkä mä oon merkannut tänne omiin graafeihin jo aiemmin. Me ollaan viimeksi oltu yli 13 € hinnoissa tuolla marraskuun paikkeilla. Tänään tiistaina Wärtsilä kyllä kertoo tämmöisestä isosta tilauksesta, missä toimitetaan erilaisia ratkaisuja 12 konttialukseen. Nämä tilaukset on kirjattu jo viime vuoden 3/4/4 kvartaalille, mutta niitä aletaan toimittamaan vasta tänä vuonna, ja ensimmäiset näistä tulee käyttöön vuonna 2023. Tässä hienona asiana ei itsessään ole se yksittäinen tilaus, vaan se, että tämä tilaus on uusinta tilaus. Ja Wärtsilän konsernin johtaja Håkan Agnevall mainitsikin tämän tilauksen yhteydessä, että just se, että tämä on iso uusinta tilaus, joka sisältää laajan valikoiman Wärtsilän erilaisia ratkaisuja, niin osoittaa sen laadun ja luotettavuuden, mitä Wärtsilä omilla tuotteillaan tällä hetkellä tuo asiakkaalle. Ja tämä tilaus on tänään varmasti boostannut Wärtsilän osaketta, mutta muutenkin Wärtsilällä tämä vuosi 2022 voi olla erittäinkin hyvä, koska Wärtsilällä on ollut vähän hidas palautuminen tästä pandemiasta. Vaikka homma on kehittynyt koko ajan eteenpäin, niin se muun muassa risteilypuoli sakkaa, koska rajoituksia siellä on vielä paljon. Ja toi risteilypuoli on kaikkien eri ratkaisujen kautta Wärtsilälle tosi iso segmentti. Se, että kun se lähtee sieltä rullaamaan vielä kovempaa ja me saadaan kehitettyä tätä kaikkea muuta, muun muassa energian varastointia ja erilaisia uusiutuvan polttoaineeseen liittyviä moottoreita ja muuta, niin homma voi lähteä rullaamaan yllättävänkin nopeasti. Ja sen lisäksi, että tässä on tosiaan kasvupotentiaalia, niin on hienoa nähdä myös, että Kauppalehti oli listannut Wärtsilän ensi vuoden parhaimpien osinko-osakkeiden listalle. Mutta Wärtsilä ei ollut top 10, mutta top 20 Helsingin pörssin osinko-osakkeista Wärtsiläkin pääsee. Ja ennusteet tällä hetkellä näyttää, että viime vuodesta maksetaan 2,3% osinkoa osakkeenomistajille, mikä ei ole mitenkään huono osinko. Ja vaikka tosiaan Wärtsilän vuosi 2021 oli erittäin hyvä, ja se olikin yksi mun salkun parhaiten tuottaneista osakkeista, niin Wärtsilällä tosiaan sitä kasvupotentiaalia löytyy kuitenkin vielä tulevaisuuteen. Ja tässä kohtaa samalla kannalla on myös analyytikko Hanna Pehkonen. Hanna Pehkonen oli koonnut tämmöisen 30 kovimman nousijan listan, ja sieltä löytyy muun muassa Gute Group ja Wärtsilä, joissa nähdään sitä kovaa nousua vuosina 2021, 2022 ja 2023. Eli tämäkin voi ehdottomasti olla syynä siihen, että me nyt nähdään sitä boostia, koska ihmiset etsii tietenkin tälle vuodelle niitä nousuraketteja, koska viime vuoden aikana esimerkiksi Nurminen Logistics oli ihan törkeän kovassa kasvussa, mutta se näyttää siltä, että sitä kasvua siellä ei riitä enää tälle vuodelle. Niin nyt täytyy tietenkin etsiä niitä uusia osakkeita, missä sitä kasvua voitaisiin nähdä myös tänä vuonna. Ja nyt kun katsoo tätä Wärtsilän osakkeen nousua nyt viimeisten parin päivän aikana, niin vähän harmittaa, että mä en ole tankannut sitä itselleni lisää, mutta katsotaan, josko saataisiin jossain kohtaa korjausta taas vähän alaspäin, niin voisin itse ostaa vähän Wärtsilää lisää. Musta tuntuu, että mulla menee monet tämmöiset osakkeet sivusuun sen takia, että mä mietin niiden omien osakkeiden määrien kasvattamista, kun vasta siinä kohtaa, kun se hinta oikeastaan jo lähtee nousuun, vaikka mulla kuitenkin on se ajatus siitä, että näissä on kasvupotentiaalia. Mutta jäädään seuraamaan, miten Wärtsilän vuosi 2022 jatkaa menoa. Nähdäänkö me huomennakin vielä nousupäivää. Kerro ihmeessä kommenteissa alla, että onko sulla Wärtsilän osakkeita. Jos sä et vielä aloittanut sijoittamista ja kiinnostaa aloittaa sijoittaminen, niin mä oon linkannut kaikki palvelut, mitä mä itse käytän tonne alas descriptioniin. Eli käy kurkkaa sieltä, jos kiinnostaa. Pistä siitä alhaalta myös tykkäysnappi pohjaan ja me nähdään ensi videossa, tyypit.